Ja ennen kuin mennään esityslistan asioihin, niin käydään tämmöinen tekninen puheenvuoro. Jarmo Heinonen käy läpi eräitä tähän vaalikauden vaihdokseen liittyviä valtuutettujen ja tulevien entisten valtuutettujen teknisiä asioita. On hyvä. Joo, kiitoksia. Kuten teille lähetetyssä viesteissä on ohjeistettu tämän kokouksen jälkeen sitten, niin pääosin perusturvalautakuntaa lukuun ottamatta, jolla huomenna on kokous, niin on noiden kannettavien tietokoneiden palautus tuohon aulatilaan. Meillä on siinä ICT-henkilöstöä vastaanottamassa ja koneet voidaan siihen sitten jättää. Ne, jotka eivät sitten jatka luottamustoimissa tämän valtuustokauden jälkeen, niin siellä kokoussivustolla olevat tunnukset tullaan tuossa kesäkuun muutaman viikon kuluessa sitten poistamaan. Ne taas, jotka jatkavat sitten tuossa luottamustoimessa niin, ja jotka ovat ilmoittaneet, että ottavat käyttöönsä tuon kaupungin tarjoaman tablet-laitteiston, niin niiden laitteiden haku toivotaan viimeistään tämän viikon keskiviikkoon Data Enteristä tapahtuvan. Siellä on yli 20 henkilöä jo ne käynyt hakemassa, mutta vielä sieltä puuttuu niitä hakijoita. Sitten tämän viikon torstaina niin ne henkilöt, jotka tarvitsevat tablet-laitteisiin koulutusta, niin me järjestetään täällä kello 17 alkaen tässä valtuustosalissa niin tabletin käyttöön opastusta myös uusille luottamushenkilöille luottamustoimen portaalin käyttöön. Ne henkilöt, joilla ne tunnukset sinne nykyiseen järjestelmään on ja jatkavat luottamustoimessa, niin ne tunnukset tulee jatkossakin edelleen toimimaan tuossa muodossa. Vuoden 19 aikana kaupunki tulee näillä näkymin siirtymään uuteen kokousjärjestelmään esityksistä pöytäkirjaympäristössä ja sitten tässä on jo varauduttu tässä tablet-hankinnassa muun muassa siihen muutokseen. Ensi viikon maanantain valtuuston kokous, se aineisto viedään sinne kokousjärjestelmään entisen tavan mukaan ja uusille valtuutetuille sitä opastetaan silloin tämän viikon torstain tilaisuudessa. Sitten noi lautakuntien, jotka lautakuntiin on valittu sitten jatkamaan myös siellä, niin heille on tänään lähtenyt sitten niin ennakkoposti, olettaen niin, että nämä lautakuntien jäsenvalinnat menee tuossa esityksessä muodossa. Mikäli ei mene, niin sitten niitä täytyy sitten korjata siltä osin, mutta nyt selvitetään myös sitten lautakuntien tablet-kartoitus, moniko heistä on sitten niin ottamassa sen käyttöön. On kuitenkin mahdollista, että tuossa puolen kuun tietämissä Telan sivistyslautakunnan liikunta- ja vapaa-aikalautakunnan kokouksiin ei saada välttämättä kaikille laitteita jaettua ja näin ollen niin varmasti osa esityslistoista tullaan postittamaan paperilla. Ja sitten vielä pyydettiin muistuttamaan siitä, että lähiviikkoina tulette saamaan sitten ne henkilöt, jotka jatkaa valtuustossa ja luottamuselimissä, niin sidonnaisuusrekisterin käyttöönottoon liittyvän ohjeistuksen, eli siellä on sähköinen ympäristö, jossa sitten täytyy ne sidonnaisuudet ilmoittaa tämän uuden lain myötä. Tässä tiivisti tämä. Kiitoksia ja uudelle valtuustolle sitten tarvittavilta osin lisää.